These crazy people are well known about taking sauna all the time. But we have also two crazy hunters. Kulkaa korpeimme kuiskintaa, ylhien järvien luiskintaa. Meidänpä mainetta mainivat nuot, koskien ärjyt ja sulkeat suot. They are hunting almost everything in the challenging Finnish weather conditions. Taivalle hankala olkoon vaan, luultoljet itsasi kilpaillaan. Kolkassa synkeän syntymämaan, irtimme pilköhöt paikoillaan. You can follow them in our free hunting channel. Meidänpä vapautta vaarat on nää. Meidän on laulua lahtien päät. Meille myös kevätkin keinunsa toi. Rastas ja metson täälläkin soi. Meidänpä vapautta vaarat on nää. Meidän on laulua lahtien päät. Meille myös kevätkin keinunsa toi. Rastas ja metso täälläkin soi. But our language is very hard to understand and learn. Perkele! That's why our channel is very hard to take out of Finland. Nosta jo rintasi maastokuus, kannuta taika ja vanhoillisuus. Maamies muista, mis onnesi on, riihesi rikkaus riippumaton. Painojen firmat voi vaientaa, lapparit ryöstäjät kai. Now our channel is translated and you can choose English subtitles. You can enjoy our channel anywhere in the world with any kind of devices. Welcome to our free hunting channel www.korpimagasiini.fi. Oh! Finlandia! Microsoft Communicator! Nahoi! Gibrisila! Hai! Obrežinos. Odi pogledaš, ti pa vidiš što Ilo korpi makošili. Oh! Ja bi reći da sam balki, znaš uvi, si prazio Oh! Prvi si lo, pa što prazio si. Ah! Joj, hoću da ti brati nudiš.